Sitten alakerta vaikeuksissa, kun Desic pääsee kääntämään toiseen suuntaan. Ja tässä on tämän ottelun avausmaali ja sen iskee kotijoukkueen Desic ja sen iskee Ian Pulejo. Otteluparin tasoissa tässä näin Halmelta karkaa. Pulejo kiittää, lähtee sieltä etenemään ja täräyttää siitä 16 rajalla Hansia sieltä ja pamauttaa palloa verkkoon. Tyylikäs viimeistely ei siinä mitään. განახდა თამაში დეჩიჩის ფეხბურთელები. თავრესა ფსიქოლოგიურად არ გაწყდეს გუნდი და ამასობაში 2-0, 0-2. ორჯერ გადავიდნენ. Resai, nopeasti pallopeli, erinomainen peliluku vierailijoiden kapteenilta. Puolustuksella on kiire, aika kova kosketus tulee, mutta niin vaan pallo pysyy kentällä ja pelataan sinne viitosen viivalle ja näin! Keltainen kortti siitä myös nousee. Oikea laitaa pitkin Pulejo painaa vimmatusti, no ei pallo kyllä käynyt yli tuossa ainakaan. Diego Tomas vedetään nurmen pintaan. Matic pistää siinä kyllä kroppaa eteen. Sekä Pulejolta. Pulejo pääsee nyt katkoon halvalla. Pulejo lähtee haastamaan. No, pallo se on selässä. Pulejo saa keskityspaikan ja pallo tulee vaarallisesti maa. Tomas antaa sinne vähän palautetta. Tässä nähdään tuo argentiinalaisen nosto aivan vitosen viivalle. Ja se on pienestä kiinni. Ettei paineen alta pois. Halme ei aivan lue oikein nyt tuon pallolle lentorata. Pulejo. Halme seuraa häntä, Pulejo puikahtaa sieltä kahden pelaajan välistä, pelaa keskustaa kohti, sitten mennään nurin. Avauksensa epäonnistuu, nyt pääsee Desic iskemään vastaan pallon riston jälkeen ja sieltä lähtee laukaus Ian Pulejo.